Moi! Moi! Tänään mä teen Chubby Bunny haasteen jollain halvaa väiskiä vahtokarkeilla. Niin ja Chubby Bunnyn säännöt on: eka, sun pitää laittaa nimet vahtokarkkiin suuhun ja sanoa samaan aikaan Chubby Bunny. Niin. Ja nyt mennään asiaan. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Mulla on enää 4 vahtokarkkia. Chubby Bunny. Okei. Mä en onnistunut. Mulla ei 2 vahtokarkkia. Niin että tykätkää ja subatkaa. Tää oli mun eka video. Mä teen haasteita, vlogeja ja pelivideoita. Mutta en mä tiedä milloin seuraava video tulee, varmaan huomenna. Niin se on siihen asti, moi!